Viime vuonna oli tehty 36 pre-season. Eikö me nyt ole kuitenkin tehty melkein joka päivä? No ollaan me nyt varmaan taottu sit niitä aika urakalla, kun me ollaan tehty enemmän kuin 2 viime vuonna. Ei sitä olisi huomannut. Taas aika hyvässä kunnossa, että kai se on ollut ihan hyvä, että niitä on tahkottu. Sitten kun tulee aina niitä semmosia bonuskokonaisia, niin sitä, että no täällä on nyt niin ne käy niin harvoin, niin tehdään niillekin. Niin, mutta kyllä se näkee, että on se niin on aika kovassa kuosissa se ohjelma. Sieltä näkee nyt ihan hirveä. No tää on nyt mun 5. kausi alkoi Unikeissa ja silloin kun mä tulin, niin mä olin ihan niitä junnuja ja mulla oli semmoinen lempinimi Pyrkyri, että mä niinku tykkäsin hengata niiden unikkien kanssa, jotka on ollut jo 100 vuotta tai no ainakin 8 vuotta tai 10 vuotta Unikeissa. Ja sitten no nyt on tavallaan ne viimeisimmät semmoiset ikuisunikit niinku jättänyt tän joukkojen, niin ehkä tuntuu hassulta, että niinku nyt itse on se semmonen ehkä ikuisunikki, jota joku pikkunen niinku saattaa katsoa, että wow, toi on toi, joka tuolla Unikeissa on ollut pitkään ja näin, mutta sit se on tosi hienoa, että on siinä asemassa ja on päässyt näin pitkälle ja niin, uskonut itteensä ja joukkueeseensa ja siihen niinku rakkauteen niinku tähän lajiin ja siihen, että nauttii siitä niin paljon. Tää mun rooli kapteenina, niin en mä oikeastaan koe sitä semmosen välttämättä, tai useasti ekaksi kun ajattelen, että apua kapteeni, että se on niinku kauhean semmonen niinku, tai että se voisi olla paine tai silleen hankaloittaa sitä omaa olemista, mutta jotenkin mulle se on kauhean suuri kunnia olla Team Uniqin kapteeni ja se on ehkä semmonen niinku pikkutytön haave ja unelma, mikä vaan niinku voi jokaisella olla, että saa niinku olla semmoinen tavallaan roolihahmo tai johtohahmo siinä joukkueessa. Mutta mä koen jotenkin, meillä on nyt niin nuoria, uutta intoa täynnä oleva joukkue ja kaikki on niin sydämestään mukaan siinä, että se jotenkin menee aika omalla painollaan. Tai tää kapteenina olo on sellaista, että joo, tietenkin siihen kuuluu kaikenlaista semmoista pienten asioiden hoitoa, mutta jotenkin mulla on semmoinen olo, että kaikki kantaa vastuun hyvin itsestään ja se on ehkä enemmän semmoista sit niinku tsemppaamista ja positiivisen hengen luomista ja tällaista. Tällä hetkellä meillä on kyllä ihan niinku todella upea tää meidän tekemisen meininki ja tuntuu, että aina kun tulee harkkoihin, vaikka saattaisi olla väsynyt jonkun pitkän koulupäivän jälkeen, niin sieltä ei vaan niinku voi lähteä mutrusuus kotiin. Et tulee semmonen niinku hyvä mieli ja se on jotenkin ihanaa, kun ohjelmassa on joku kohta ja sä näet siinä sun joukkuekaveri ja sä näet sen silmistä sen niinku innon ja palon ja se on niin täysin siinä mukana ja siitä tulee ihan itselle semmonen, että jes, me tehdään tää ja se on uskomatonta ja no, tavoitteet on tietenkin SM-kulta ja sitten kotikisoissa MM-kulta. Ei, sen voi jo nyt melkein kuvitella sen fiiliksen, että kotikisat ja täyshalli ja no, meidän molempien ohjelmia, mutta varsinkin sitten vapaa-ohjelma, kun se alkaa ja on ihan hiirehiljasta ja sitten se ohjelma menee täydellisesti ja sitten ollaan siellä loppuasennossa ja se on niin kuin kirkkaana mielessä kyllä. Ja mä uskon, että meillä on tällä joukkueella siihen niin kuin täydet mahdollisuudet, että olen kyllä ylpeä siitä, että saan olla Unikkien kapteeni.